Kari Arkivuo, peli olisi taas edessä. Otetaan kiinni siitä viime pelistä. 1-1 tasapeli Tapiolla. Siinä riitti tapahtumia, niin miten siitä on purettu ja sen kautta valmistauduttu tähän tulevaan peliin? Joo, tietysti 1-1 oli aika oikeutettu tulos, että taas meiltä aika vaisu eka puoliaika ja häviöllä siinä. Sitten selvästi parannettiin toiselle puolelle ja saatiin tasuri ja muutamia paikkoja siinä olisi ollut voittoakin, mutta toisaalta se honga pari pilkkua siinä, että se olisi voinut olla pahempikin tilanne. Ei mitään, nyt vähän liikaa tasureita tullut, että nyt on niinku pakko voittaa kotona KTP. Kyllä, se varmaan ainakin antoi siihen boostia, että nyt katkaistaan tasapeliputki. Kyllä joo, että kertoo paljon meidän henkisestä kantista myös, että ollaan monesti oltu taka-ajossa, mutta noustu sieltä tasuriin tai voittoa. Hyvällä itseluottamuksella huomenna. Kyllä, kerros kokeneena pelimiehenä, että minkälaisia aikoja ylipäätään kaudesta nyt eletään. Nämä on aika isoja pelejä nyt jokainen. On ne joo, mutta en mä tiedä, se on sama siellä alkuukin, että peli kerralla, sillä sitä lähdetään seuraavaan peliin, siinä muuta auta. Pari sanaa KTPstä, minkälaisia ajatuksia sulla herää? No siis tietysti ne on siellä putoamistaistelussa, niin ei ne varmasti anna helpolla siellä. Ja jokainen peli on tiukka tässä liigassa, että meidän pitää pystyä parhaimpaan, että me voitetaan. Kyllä joo. Näyttänyt, että sulla on kulkenut viime kierroksessa, lämpenet vaan tässä, kun kausi etenee. Tuntuuko se susta siltä? Joo, siis ihan hyvältä tuntuu, että paljon tässä on tullut 90. Siinä oli alkukaudessa pari peliä jäi väliin, mutta nyt on ihan hyvä siskus. Niin kyllä, pelirytmi tuntuu nyt ihan inhimilliseltä. Kyllä joo, ei liian tiukkaa tässä ole. Että, pystyy vähän reenaamaan tässä välissäkin aina, se on hyvä. Kyllä joo. Annetaan vähän lahtelaiskatsojille esimakua. Mitä sä luulet? Minkälainen Lahti tullaan näkemään tässä Nurmella? No tietysti nälkäinen ja hyökkäävä Lahti nähdään huomenna. Toivottavasti nähdään paljon maaleja. Venni sinne, Lahti sinne keskeisesti. Winners. 3 points. Yes. Miten joukkue valmistaudun tuohon KTV-peliin? No analysoitiin tuo edellinen peli tarkasti ja siitä pyritään parantamaan, että viime pelissä eka puoliajalla meidän yläkerran liikkeet, aktiivisuus molempiin suuntaan oli katastrofi. Aiheet oli hyvä niin kuin peli, mutta eka puoli aikaan passiivisuus ja laimeus ja aikan saamattomuus vei meidän hyvän mahdollisuuden niin kuin periaatteessa tappaa jopa se peli eka puoli. Toisella puolella sitten takajoasemassa niin päästi tasoihin, mutta se ei tyydytä se yksi piste. Lähdettiin valmistauduttu siihen 3 pisteeseen. Nyt tähän peliin on nostettu pöydälle kaikki ne pienet detaljit, mitä pitää pystyä parantamaan. Hyvä mahdollisuus taas pelaajilla korjata se ja näyttää oma arvonsa ja auttaa joukkuetta saamaan ne 3 pistettä. Kyllä joo. Onko tämä iso näytön paikka nyt koko joukkueelle? No en sanoisi iso näytön paikka. Koko kausi jokainen peli on iso näytön paikka. Jokainen peli niin kuin kovenee, painet kasvaa pelistä peliin, mutta näytön paikka siinä mielessä, että edellisestä pelistä sen ekan puoliskon huonous, niin nyt on hyvä aika korjata parat. Siinä suhteessa jo edellisestä pelistä, mutta kokonaisuudessa niin jokainen ottelu iso näytön paikka. Kyllä joo. Se on se sama trendi. Vastustaja on useasti tehnyt ekan maalin. Siitä on varmaan paljon mietitty ja pohdittu. Minkälaisia lääkkeitä siihen pyritään saamaan? Onhan se mietitty ja analysoitu tarkasti, että ne on niin eri lailla tullut ne jokainen niistä maaleista. Mutta Ja se, en tiedä, onko onnella missään nimessä niin kuin tekemisessä, mutta meidän pitäisi pystyä vähän tarkemmin eka puolen aika kumminkin kadottamatta se peli ilo ja pelin rohkeus niin kuin pelata ja pystyä tehdä niistä paikoista, mitä on niin kuin eka puolen maali, niin olisi kiva joskus mennä johtoon kanssa, niin sit näkisi, niin kuin, että mikä on se meidän toinen puoli, että kun oli johtoasemassa, miten me kyetään silloin jopa enemmän luomaan lisäpaikkoja, kun vastustajan pitää avautua enemmän ja yrittää hyökätä rohkeammin, niin mä luulen, että silloin me ollaan vieläkin kypsempi. Mutta ei siihen tarvitse niin kuin tarttua liian tiukkaa, koska mun mielestä se enemmän siihen, että tämä joukkue ei suostu häviämään ja tämä joukkue löytää keinot ja aseet niin kuin ratkaista aina niin kuin ottelusta otteluun, niin se on niin kuin vahva joukkueen merkki. Mutta meidän pitää saada pienet detaljit kohdille, että tulee enemmän niitä 3 pisteitä otteluita. Kyllä joo, ja siitä sitkeydestä varmaan kertoo se tappiottomien otteluiden putki, joka on nyt 10. Otetaan
vähän pelistä itsestään. Sieltä tulee putoamistaistelussa oleva KTP, te haluatte ylöspäin. Luuleeko, että jotenkin näkyy intensiteettinä, tahtona ja tällaisena huomenna? Varmasti molemmat haluaa huomenna voittaa ja varsinkin KTP. Niillä ei periaatteessa siinä se mitä menetettävä, kun ne pelaa korkeammalla sijoituksessa oleva joukkuetta vastaan. Ja meillä taas me halutaan olla siellä kärkikolmikossa vahvasti mukana. Niin tulee mielenkiintoinen peli, mutta ei missä nimessä niin kuin voi aliarvioida ketä tässä sarjassa. Me nähtiin hyvin, että mitä Oulussa tapahtuu ja muualle. Että yksittäiset pelit, ne voi kääntyä ihan mihin suuntaan vaan, niin semmoinen maksimaalinen keskittyminen ja kunnianhimoisen pelissä pitää olla jatkuvasti.